Lepistön kanssa. Edelleen Lepistön pätevät samat sanat. Hän on ollut itse luottamasta uhkuva tässä ottelussa, nostaa sinne jälleen maalille. Ja siellä on! Sami Lepistö nostaa kiekon häkkiin! Loistava päätös! Hän rauhoittaa peliä, mutta lyö suoraan siihen sitten Teemu Lapaan. Ja se lännee, mutta ei onnistunut liian vaikeasta paikasta, joutuu rystyltä vetämään. Mutta virhe tulee jälleen siinä Patrick O'Sullivanin. Sitten maalin eteen kiekko toimittaa Ville Peltonen. Annahan mennä siitä Saku Koivulle! Ai, mikä maali! Lepistö, Koivu ja Selänne ja mikä maali! Oi. Nyt ovat siellä Salaman kädet paikoillaan. Ja peli on 2-2. Ja millä yksi mahdollisuus tulee Yhdysvallan täysilukuinen hetken kuluttua. Koivu pelaa sinne itse maalin eteen. Työntää väkisin ja kiekko on maalista! Kiekko on maalista! Oi. Mikko Koivu vyöryy maalin eteen. Ja sieltä rusikoidaan kiekko häkkiin, kun vain 3.50 on ottanut sekä hyvä ratkaisu, että tämä on kuitenkin niin ylivoimaisen vaarinen sekkikolmikko ollut. Loistava katko Suomen alueella ja nopeasti pelataan Riku Haalille kiekko. Sieltä spurttaa värinhenkoiselta puolta ja siellä on! Haali vetää puolesta kentästä kiekon häkkiin! 8.03 pelattu ja Riku Haal tempaisee puolesta kentästä melkein. Ja Niliska sanoo, että Leijona miehistö johtaa 1-0, 8.03 pelattu. Riku Haal yllättää täydellisesti Milan Niliska. Katsokaa mistä lähtee laukaus. Loistavaa tunnetta lisää koko ajan. Jarkko Ruutu ja keskeltä vain ja kokeilua. Ruutu räjäyttää Innsbruckin olympiahallin painamalla kiekon ohi Tai Conklinin ajassa 54-57. Jarkko Ruutu näyttää, että annetaan mennä silloin kun tilaisuus tulee. Minuuttia aikaa. Onko sitten jompikumpi joukkue tekemässä virheen vai kestävätkö hermot? Pestunovin avaus Seminille. Suomikin pelaa tarkasti. Paha virhe. Filppula. Ja herranen aika, mitä Filppula tekee! 13 sekuntia. Seminin harhasyötöstä. Filppula roiskaisee kiekon. Enää suomalaisessa laukoja. Dallasin kokenut hyökkääjä. Nyt on Jere paikka iskeä. Ja sinne menee. Lehtinen iskee yläkulmaan maaliin. Lehtinen iskee yläkulmaan maaliin ja se menee sillä tavalla, että Parise kävi siinä 2 kertaa vetämässä. Ei siinä mitään uusintoja tarvittu. Ja Leijona miehistä menee välieriin. Riinimaa levittää jälleen maalin eteen. Ja siellä on laulun aika. 7.31 ja Suomi tasoittaa eteen. Ai, mikä laukaus sai! Teemu vetää yläkulmaan. Ja Salo haroo sieltä, kun värisee verkossa toisen kerran ylivoimalla. Ja Kallio ottaa taitavasti kiekon haltuunsa. Pelaa ihan! Toppa vetää nollakulmasta kiekon maaliin! 3-1, katsokaa mistä se menee. Suomen ylivoima pyörii mahtavasti. Uskotteko kotona? Peli on 5-1! 20 sekuntia, voi herra jestä sentään. Tehkää se, Koivu! Kiekko kippaa siellä maalin eteen. Vielä Koivulle, vielä jatkuu. 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua. Koivu, vetäkää! Lauo, Helminen, lauo! Ei voi, ai! 2 sekuntia aikaa!